mitäs meillä on Lotta tänään eväänä? Vesilinjalla. Se onkin ihan mukavaa, että kun lähdetään tuonne mettään, niin ei olla heti pää punaisena. Suklaata, se on oleellista. Jos on mandariini ja ruisleipää, mä otin vähän päällyksiä kotoa. Sitten vielä viinakaupan kautta. Niin, no saadaan kunnon eräretki aikaiseksi. Me haetaan sieltä haapurinisenolta ponua. Reissuun, eli Köpä, mihinkäs me nyt ollaan niinku ajamassa? Me lähdetään tuonne Kurua kohti. Tai Kuruhan on Ylöjärveen nykyään, mutta Kurusta me lähtee Seitsemiseen. Keittokatossa on heti siitä Seitsemisestä, kun lähdetään, niin on siinä tien vieressä, mutta ei siinä kyllä mitään. Siellä, eli Lotta, jos sä lyhyesti summaat, eli mikä on probleema? Niin, no kun me ei löydetä nyt kelvollista bensa-asemaa, ja kelvollinen bensa-asema on sellainen, joka vastaanottaa käteistä rahaa. Meidän yrittäjämme on sillä lailla vanhanaikainen, että hän ei halua mitään kortteja käyttää. Näin, mitäs sä ootkö mä mieltä? Ei rahalla koota mitään arvoa. Niin, eli tässä niinku tavallaan taistellaan tämmönen yhden miehen taistelu rahan puolesta. Niinpä on. Ei yhden miehen. Mitä rahalla tekee kohta? Ei mitään. Korteissa, kun niissä pitäisi sitten muistaa tunnusluvut ja näpytellä jotain koneita ja nyt se on vähän epämiellyttävää. Naisia on paljon kivempi näpytellä. Eli nyt me löydettiin sellainen huoltoasema, joka toimii rahaisesti. Kympillä niin tää riittää tahdollisesti. Jos ei me hirveesti eksytä. Raha tönnetään tänne. Joka tippa talteen. Siinä on sieniäkin. Niin. Katsot siellä joku niin. Herkku. Eli ensimmäiset sienet tässä meidän reissulla. Niin kun nyt me löydettiin ne, mitä me tultiin täältä hakemaan. Eli täällä 20 asteen lämpötilassa tasaisessa keinovalossa. Mitäs sieniä noin Lotta niin kuin on? Siis tää on herkkutatti. Luetteles nyt Köpänen kaikki linnut, mitä siinä on. Siinä on kärppä. Siinä on lumikko. Huomakkaa, se on paljon pienempi kuin kärppä. Kärpällä on musta hänämpää. Oulun kärppä. Todellisia metsiä me mietin. Nää pitemmälle ei uskallettu mennä. Jee. Hauskaa oli. Mikä se Lotta jäi? En saanut villisikaa, en mä nyt tehdä raskin vuosta. Sitten seuraavalla kerralla. Niin. Se on ihania koruja. Mihinkäs me nyt seuraavaksi mennään? Korukauppaa vai jonnekin? Kirkassoliossa. Niin sieni retki, mutta sit koru. Kaupat. Niin on. Saari Soljanen. Tää on aika erämettäinen, niin joskus tulla vetään tässä joku semmonen kiva päiväretki. Niin. Missä me Lotta ollaan? Me ollaan nyt Kirkassuljasella Seitsemisessä. Tai se Kirkassuljani on järvi. Sitä, no, sä näet ehkä pikkasen siitä tuolla. Mä nyt kattelin, että näissä vähän niinku onttoon toi sisustus. Voisi sanoa jotain rouskuja olla tai värinsä menettäneitä, jotain haperoita. En tiedä. Vähän ukkometsän sulku. Pitäisikö sun laittaa sitä pää? Niin. Ukkometso itse. Niin on. Kuhien kuha. Se pitää kyllä käydä sitten. Me ollaan täällä hei ihan nyt. Nappas tässä kamera. Me eletään täällä. Ensimmäiset subskut.
Mä en oo kyllä huomannut. Tie on tossa niinku 10 metrin päässä. Täällähän on niitä paljon. No niin, kato. Yleensä kun löytää yhdet, niin sit löytää lisää. Joku on kävellyt päältä. Sä varmaan mennessä siellä. Nää on kyllä aika... Näitäkin on vähän erilaisia. Tää on aika söpöjä. Nää on tosi näppejä. Siis noita voi syödä. Joo. Nää on kuin jotain kukkasia. Kato minkä näköisiä. Nää on kuin jotain kukkia. Näissä ei ole niin iso lakki. Mitäs siellä ne toi? No sä laitatpa se sinne myrkkysien. Onks sulla niitä siellä jossain? Otatko sä sen pussin? Pussi taas, mitä ne on. Niin, ne on ne, mistä me tehdään sitä piirakkaa sitten niille. Mä oon antanut kotkaan sulla. Olet kyllä. Sienten. Niin. Täällä on nyt ensimmäiset aarteet. Ja sit kun näitä tosiaan jostain löytyy, niin sitten kannattaa vähän kurkkia ympärille, kun niitä saattaa löytyä sitten liikaa. Oivan, siis jotain. Varmasti. Täällä on näitä vielä lisää tehdä. Otetaan niitäkin pari mukaan. Niin on. Kato. Onks nää niitä herkullisia? Näinä vähän tänne. Olisiko tää joku seitikki? Niin. Siinä on vaikka kuinka paljon siinä. Joo. Hetki, tää on oikein muuta. Kato! Tässä noita näpsätään kokonaan. Ja tää ei oo vähän mennyt yli, mutta... Mutta aika hieno. Ja täällä on lisää. Siis eikö toi nyt ollut syötävä, kun sä tiputit se sen tänne? Se on paleltunut, jotenkin mennyt yli. Totta kai tässä on. Joo, tuolla on Erkki kuva. Totta kai se kiva kamera. Tehdään se tällä. Tuolta kun... Näin sienestetään. Pienen pajut tieltä pois. Varovasti, että ne sienet lähde mukana. Ja nimittäin ilmeisesti tykkää tommosesta vähän niin kuin hajonneesta maa-aineksesta niitä. Oi nyt sä tallaa niitä sieniä. Sienet esille. Joo. Ja täällä näitä niin kuin näkyy lisää. Ihan täällä. Oikein kunnolla. Joo, putsaa ne ja laita tonne. Muuta kuin tuossa ehkä just jotain roskaa päällä ja sitten tuossa tuolla oli jotain päästäisen sen kakkaa lakin päällä. Sekin on käynyt herkuttelemaan. Ilmeisesti. Mut se on ihme, kun noi hiiret tai päästäisen, niin ne menee johonkin sienen päälle, syö sitä ja paskoo samalla. Ja samahan ne kusee ruoan päälle. Mut miksi? En mä tiedä, ne merkkaa. Eikö se ole vähän epähygienistä? No luulis. Onneksi Suomen kieltomentaliteetti ei ulotu tänne metsään, niin päästään, niin saa tehdä niinku se lystä. Niitä ei ole mikään terveysviranomainen tarkastamassa. Niin, että nyt te saatana kusitte siihen sienen päälle. Jalusta, nyt mä otan tästä yleiskuvaa teistä, kun tuotte noin reippaat. Harppa. Mä täältä suosin. Missä se puski? Siinä sä melkein oot se tallonutkin. Tässä on niinku joka paikassa, että niin. Täällä väkisinkin tallaa näitä. Kyllä. Ilmoittaa tämän luontokeskuksen, että täällä on nähty jotain petoja. Mä otan vielä tuota tuolla peellä, niin mä laitan tuota... Odota hetki. Ai vuolautsikkö, nyt on kyllä hyvä. Hienoja siellä. Kyllä nyt kelpaa. Nami. Saat tuota vielä kattoo mua päin. Tuo vie vähän lähemmäs ne tuota... Sienet. Noin. Mä tarkennan noihin sieniin sun... Sä jäät tämmöseks usvaseks tonne taustalle. Voisi ottaa vielä yhden.
täällä. Sit tosiaan. Sitä te vie niin. Nämä on varmaan jotain haarakkaita. Mä en mennyt ihan vannomaan, mutta ainakin näitä jotain on siellä. Silleen ihan syötäviä. Me voidaan katsoa sitä sienikirjasta sitten noinkin. Selfie. Selfie-tikku puuttuu vaan. Otappas semmonen metsäselfie siinä nyt ihan sillain. Miten sä ottaisit selfie? Siis mä ottaisin silleen, että mulla näkyis nää sienet ja mielellään näkyis silleen, että mulla olisi vähän enemmän sieniä kuin mulla oikeesti on. Elikkä mä ottaisin jonkun semmosen niinku ehkä vähän lähikuvan, missä näyttäis siltä, että tässä on joku ämpärillinen. Ja sitten oikeaoppinen selfie, hän otetaan vissiin vähän ylä 15, ei näy ainakaan kaksoisleuka siinä. Ja sitten perhana tää on hankalaa yhdellä kädellä. No, tällaista tää välillä on. Toivottavasti älypuhelin ei tykkää kovin pahaa tuosta sammalikosta. Ja sitten ollaan silleen, jee! Ja sitten, kun eihän näitä niinku koskaan yks riitä, niin... Tässä mä tappelin sen karhun kanssa. Just tommoista dialogia me nyt tähän tarvitaan. Se sai ansiosan mukaan. Tämmönen amerikkalaistyylinen dokumentti. Mä menin Nelsoniin ja tein makaan tuohon ketoon. Mitä ne on? Karpaloita. Eli ollaan täällä Seitsemisessä ja kerätään noita sieniä ja sitten löydettiin tämmösiä punaisia. Oliko nää nyt puolukoita vai mitä nää? Ne on karpaloita. Karpaloita. Kyllä tuolla puolukoitakin on. Tämmösiä punaisia pikkujuttuja. Maistapa. Tän metsähommassahan on tärkeintä, että miltä tää homma näyttää ja tarkoitushan on, että tää näyttää hyvältä. Ja jos tää jopa innostaisi jotain siellä YouTubessa muitakin käymään täällä metsässä, ettei ihan pelkästään vaan ruudun takaa kattele, että millaista tää aito luonto on. Että oli ihan hyvä idea Köpältä ja Lotalta lähteä tänne Seitsemiseen sen sijaan, että oltais ajettu siihen Sääksjärven tien reunaan ja siitä 50 metriä käyty sinne mettä ja otettu pari trikkikuvaa näistä sienistä, niin nyt saatiin ihan oikeita sieniä tonne pussiin. En mä tiedä mitä me niillä tehdään, mutta se on sitten tarina erikseen. Niin saa, tää on kyllä. Mistä tässä nyt taas painettiin? On vähän erinäköisiä ne napulat, mitä mä oon tottunut painelee. Mikäs sua nyt tossa puussa kiehtoo? Toi muoto. Mikäs siinä muodossa? Vesetkin pois vähän sieltä, niin saadaan tommonen. Mikäs tuossa muodossa on niinku hieno? Toi on tommonen luonnollinen. Luonnollinen. Onko saa huonoja kuvia, mutta sitä on taas helppo laittaa niitä tonne eteen. Kyllä. Nyt kannattaa vähän katsella ehkä ympärilleenkin. Siellä se on. Sieni. Siellä on. Menee. Kyllä tää on hauskaa. Niin on. Teknisiä leluja. No niin, mitäs Lotta me saatiin? Tupskuja. Niin, mä keräsin vähän tällaista. Naami, naami. Kyllä ne on herkullisia varmaan molemmat. Kyllä. Oikein käsitelty. Kummasta tulee maukkaampi sopia. Joo, tästä tulee omaan käyttöön ja tuosta tulee sitten. Jotkut ehkä vähän osaa. Otetaan tässä teltan.
täällä seitikki sillä käsillä. Tossa on tota, täällä on nyt niin paljon tavaraa. Saat vaikka ton kannen mukana, niin mä pysyn siellä. Sitten se on oikein hampurilainen. Tää on mitä meidän kuulta on löytynyt. Ja sen ottaa nyt rastin mukaan. Mustikat on vähän pehmeitä tähän. Joo. Mä otin variksen Marian tässä. Mä rupeen mainostaa tässä. Ja se on, kun maha on täys, niin on parempi mieli. Kaikilla muillakin hyvä mieli. Vai mitä Lotta? Se Lotta on kauhean pari, kun sillä on nälkä. Sepä pelkää maailmalla. Niin hurja. No niin, Erkki. Mikä on pössis? Joo, tultiin tänne Seitsemisen luontopuistoon. Ja ensin ajateltiin, että ollaan Hervannassa, mutta sitten kun oli näin mukava lauantaipäivä, niin lähtiin tänne luontoon. Ja meillä on ideana ihan vaan tällään tehdä jotakin ja vähän kuvailla ja oppia kuvaa ja äänittää ja sen semmoista ja olla sillä mahdollisimman luontevia ja läppäkin olla sillä luotevaa kaikin puolin. Ja en ole taas vähän aikaa ulkona käynytkään, niin oli oikein mukavaa lähteä tänne luonnon helmaan. Näyttö kaksi, otetaan suorastaan. Jaha, nyt ruvettiin ahneeksi. Ei, kun ihan koko tähän täytyy opetella kanssa, että täytyy välillä kokeilla ihan oikeasti. Mulla kuva sinne. No niin, kun sulla täällä on ihan selkeä tänne elokuvauhia ja ote tässä hommassa, niin ei käskyttää niitä. Eli mitä toimitaan? Kävellään.